Oikein mukavaa päivää vaan kaikille. Nyt jatkuu taas Aprilia SX 125 projekti. Ansia töitä, valvottuja öitä. Viikkoja tiellä saan asfaltia niille. Silmiä painai, uni anna laina. Erittäin mahtavaa päivää vaan kaikille. Niin kuin kuvista näkyy, meillä olisi tällä kertaa luvassa taas vähän videota tästä Aprilia SX 125 projektista. Taustalla näkyy tosiaan tommonen Derby, mistä puuttuu vähän osia. Siitä tulee ehkä joskus tulevaisuudessa videota. En lupaa mitään, että saattaa tulla tai sitten ei tule. Täytyy kahtella. Tänään jatketaan tätä Aprilia-projektia. Ja tällä kertaa meillä on aika isoja juttuja kyseessä. Meinaan tänään olisi tarkoitus lyödä tähän tarrasarja kiinni tähän pyörään. Eli täytyisi ottaa katteet irti ja maski irti. Ja no, lokariin mä en laita tarraa enkä swingiin. Mutta täytyy noin kaikki muovit ottaa tosta irti. Ja yksi tärkeä juttu kanssa on, niin laitetaan penkin päälle ja nidotaan se kiinni. Eli täällä mulla on tämä uusi penkinpäällinen, se täytyy laittaa. Ja täytyy vielä tähän väliin sanoa se, että jos ääni kuulostaa vähän oudolta, niin se johtuu siitä, että mä oon tällä hetkellä hieman nuhanen, mutta paranemaan päin koko ajan. Apikkaan on siis tällä kertaa luvassa aika isoja ulkonäköön liittyviä muutoksia, mutta täällä on myös paljon pieniäkin yksityiskohtia, mitkä on ajoltaan tärkeitä asioita. Eli täytyy tämä takajarru letku täytyy laittaa tuolta toiselta puolelta. Tää jalkatapin pultti pitää pistää paikalleen. Takajarru täytyy ilmata. Meidän täytyy laittaa tänne ketjun paikalleen ja ketjun suojapaikalleen. Sitten pakoputki pitää pistää kunnolla kiinni. Ja sellaista. Kytkin vaihdin sitten vielä ja sitten ollaan aika hyvin selvillä vesillä. Ja tosiaan niin kuin näkyy, vanteissa on vielä pinnapillit. Ja mä ajattelin, että ne sopisi tonne vanteisiin. Ja ne olisi ihan ok, että olisi vähän punastakin, mutta no, se on mulle oikeastaan ihan sama, että onko ne siellä vai ei. Ja katsojien mielestä ne ei sovi ollenkaan, eli otetaan punaiset pinnapillit pois. Mutta pidemmittä puhetta, mä alan hommiin ja palaillaan jossain kohin asiaan. No niin, nyt on katteet aika lailla otettu irti, mutta se meni muuten hyvin, mutta tää yksi sivukat ei enää suostuu lähteä irti täältä. Eli tuolla, mihinkä tää ruuvi tulee kiinni, niin siinä on vähän niin kuin mutteri tuossa rungossa. Ja se pyörii nyt siellä ympyrää, eli ruuvi ei lähde sitä irti. Eli täytyy hakea porakone ja pienellä terällä porata toi. Kato tästä irti, saadaan se sitten pois ja sitten voidaan pyöritä se irti sieltä. Ja täytyy keksiä siihen joku kikka sitten, miten saadaan katettu sitä alhaalta kiinni. Ja tosiaan kerkisin laittaa näihin syylereihin parit letkut, eli tuolta kuuluu mennä letku tonne. Edellinen omistaja oli laittanut ne sillä lailla, että tosta tuli niinku ylivuotoletku ja tosta tuli kansa. Et mä en oikein tiedä, miten se on toiminut, että tuo kuuluisi kiertää tosta vähän ton nesteen. Mutta täällä on kuitenkin ylivuotoletku. Nyt on taas uusi päivä ja uudet kujeet ja Aprilia-projekti jatkuu. Mulla on ääni nyt tällä hetkellä vähän käheenä, mutta ei anneta se haitata. Elikkä justiinsa otin siitä ton valomaskin irti ja täältä sivusta mä otin kanssa sitä sivukatteen irti. Täytyjärjestelmä täytyy nyt katsoa, että se on tarpeeksi nestettä ja tällaista. Ei mitään kovin kummosia juttuja, mutta vähän tällaista pientä siellä täällä. Ja niin joo, en ole vieläkään muistanut, elikkä täytyy toi toinen etupumpun suojakin ottaa irti, niin saa siihenkin laitettua teipin. No niin, nyt on laitettu toi jarruletku menemään tuolta niin kuin oikealta puolelta, elikkä nyt se ei ole enää tiellä. Laitoin sinne kanssa nopeusmittarianturi, mutta se ei ole vielä kunnolla laitettu johtoon, mutta se on paikallaan ja liitin kytketty. Ja tässä mulla on tosiaan toi swingin suoja tossa. Tääkin on käytetty, mä sitä putsasin ja laitoin silikooniin vielä pintaan. Et se on nyt ihan ok, että täytyisi tällainenkin uusi tilalla jossain välissä, mutta laitetaan tää nyt kiinni, että tässä on vielä kulutuspintaa ja näin. Tää muuten mä ajattelin, että ei se vuodekaan se syyläri, mutta kyllä siellä on vähän länttiä ja putki on vähän märkä. Et jostain toi syyläri vuotaa, että täytyy tutkia mistä ja sit kun selvii, että mistä, niin täytyy tutkia, että onko se mahdollista paikata tuolla Kemiskillä. No niin, nyt ollaan siirtynyt tänne mökille ja oon täällä mökin makuuhuoneessa nytten ja tässä on tosiaan nämä tarrat, niin kuin näkyy, on aika siistit. Ja tuolla mulla on katteet tuossa muovikassissa, niin otan sieltä yksitellen katteita tuohon pöydälle ja teipataan ne siinä. Tosiaan sain tän tarrasarjan tällaiselta henkilöltä kuin liasentaja Bohmi. Hän väsäs mulle ystävällisesti tällaisen custom tarrasarjan. Ja tää on niinku yhteistyövideo, eli deskistä löytyy yliasentaja Bohmin linkit. Tosiaan mihinkä vaan vehkeeseen oikeastaan onnistuu hänen kauttaan tarrat. Eli suosittelen kyseistä asentajaa, jos tarroja tarvitsee jonkinnäköiseen menopeliin. Mutta juu, ei kai siinä. Pidemmittä puhetta, meidän täytyy alkaa teippailemaan. Eli ensin täältä nyt täytyy käydä läpi, että mitkä tarrat on mihinkäkin katteeseen. Eli tässä nyt on ainakin takakatteiden tarroja, tossa on swingin tarrat. Nää tulee etukatteisiin, toi tulee johonkin. Tää on maski ja niin edespäin. Mutta joo, mä seuraavaksi otan tuolta vähän noita katteita ja alan teippaamaan. Mä varmaan teippaan muutaman katteen ja sitten mä pyydän tuosta kameramiehen paikalle, niin hän voi kuvata sitten, kun mä asennan niitä. Että saa vähän niinku asentamisestakin vähän filmiä. No niin, nyt on otettu kameramies paikalle ja on vähän harjoiteltu teippausta, eli kuvataan nyt vähän ihan asentamista. Tässä mulla on tää
maskin, muovi siitä, otettu kaikki ylimääräinen pois. Elikkä näin. Tähän voisi joku ajokortti tai joku voisi olla ihan hyvä sen tarran laittamiseen. Tää on muuten pestä kädet ennen kuin alkaa teippaa, ettei jäisi rasvaa tonne katteen ja teipin väliin. Sitten täytyy sitten laittaa vielä nämä pikkuset ja sen jälkeen teipataan kaikkea muuta. Että aikamoinen homma tässä on, mutta hiljaa hyvä tulee ja kyllä nämä tekee sitä pyörästä paljon paremman näköisen kuin ihan custom teipit. Niin kuin näkyy, nyt on hommat vähän edennyt, eli täällä on aika moneen katteeseen saatu jo tarra kiinni, mutta vielä on hommaa. Etukatteet menee aika hyvin. Ja maski meni hyvin ja nämä sivukatteet meni aika hyvin. Ja täällä on vielä toinen sivukatte, mikä pitää teipata. Ja no, on siinä vielä aika monesta puuttuu osa teippejä. Ja tuolla on vielä yksi etukate ja näin. Että tähän tosiaan menee aika reilusti aikaa, kun kunnolla tekee. Eli ulkona on nyt aika hyvä keli vielä ja aurinko paistaa vielä pari tuntia. Niin käyn filmaamassa vielä pari muuta videoa tässä välissä. Ja mä jatkan sitten illalla tätä teippaamista. Eli tänään on lauantai, jos tänään tarvitsisi saada teipit kiinni. Ja sitten sunnuntaina voi käydä lyömässä katteet kiinni pyörää ja voidaan käydä vielä pihalla ottaa vähän kuvia. Ja erittäin hyvää huomenta vaan kaikille. Nyt tällä hetkellä on tosiaan sunnuntai-aamu ja mulla on ääni vähän käheenä, mutta ei anneta se haitata. Täällä mulla on tosiaan nyt kaikki katteet teipattuna tässä muovikassissa. Ja seuraavaksi on tarkoitus lyödä tuohon apikkaan kiinni. Silloin jäähytyjärjestelmä nyt on ja toimii. Ja toi pitää pistää jollain. Kytkinvaijeri pitäisi vielä pistää, mutta en mä tiedä yhtään missä se on. Ja ei ole tarkoitus nyt kuitenkaan lähteä vielä ajamaan, niin ei sillä ole nyt väliä, mutta lyödään sinne tankki ja katteet paikalleen ja sitten käydään ottaa vähän kuvia tuo pihalle, kun se on aika hyvä keli. Ja nyt niin kuin näkyy, siellä ei tosiaan enää ole pinnapillejä kummassakaan vanteessa ja syy on siihen se, että mulle se oli aika lailla ihan sama, että onko ne siellä vai ei. Ja katsojen mielestä ne ei sopinut, joten otettiin ne sitten kokonaan pois sieltä. Ja joo, ajattelin, että olisi ollut niin yksinkertainen homma, että olisin lyönyt katteet vaan paikalleen, mutta meillähän on vielä penkin päällinen vaihtamatta. Eli pitää ottaa sieltä sitten vanhat niitä irti ja niitä se uusi paikalleen. Se uusi on tuolla. Siinä on nyt tällä hetkellä vähän sivukatteita kiinni ja ainakin toistaiseksi näyttää ihan hyvältä. No niin, siellä on nyt katteet kiinni. Täytyy tähän väliin vielä sanoa, että ei näistä nyt aivan täydellisesti tullut, kun ekaa kertaa teippaset. Siellä on siellä täällä vähän hiukan ilmaa välissä, mutta siitä tuli ihan riittävän hyvä tällaiseen katupärrää. Laitoin sinne kiinni kans tämän tankin suojaa ja laitoin siihen vähän silikoonispreitä päällä, niin sitten tuli kiva tollanen tumma kiiltävä. Ja seuraavaksi mulla olisi vielä tämä homma, mitä mä en alun perin edes muistanutkaan, että mulla vielä olisi. Elikkä tässä mulla on tää penkki, niin siihen pitäisi laittaa tuo uusi penkin päällinen. Ja se on vähän hankala, koska tossa on toi avaimen reikä, tai toi, millä penki saa lukkoon, niin se täytyy sitten varovasti tehdä, että saa sen reijän kohilleen ja näin. Mutta ei tässä mitään, vähän työlästä tää on, kun täytyy vaan kaikki niitit täältä ottaa irti. Mutta joo. Mä otan tosiaan talttapää meisseli ja sillä mä väännän noin tuolta irti ja vedän vaikka pihdeellä loput. Ja sit kun niitit on otettu irti, niin mä otan täältä vielä tän lukon irti. Ja sen jälkeen lyödään vaan uusi päällinen paikalle ja nidotaan kiinni. Ja hyvin tää on 11 vuotta kestänyt, että kyllä siinä on vähän tollaista pinttynyttä likaa jo, mutta se kuuluu asiaan. Ei kuitenkaan ole revennyt vielä. No niin, niitä on nyt täällä lattiat täynnä noita vanhoja niittejä. Täällä ei enää ole tosiaan niitä niittejä paikallaan, mutta tää pysyy vielä aika hyvin kiinni, koska tää on tehtaalta käsittääkseni liimattu tänne. Että se olisi ihan kätsy, kun voisi itsekin liimata se uuden kiinni, mutta en muistanut, että se on liimattu näin. Niin ei mulla toki tietenkään ole mitään liimaa, millä mä voisin sen liimata. Ihan hyvä, että tossa penkin päällä se ei ollut reikiä, että ei ole päässyt kosteutta tänne pehmusteeseen. Toi ei lähde ihan kokonaan irti, niin täytyy ottaa tuo lukko irti, eli katsotaan, että se on nyt tässä asennossa. Tuosta tuo ruuvi pois ja tuolta sitten tuo isompi auki, niin sitten se lähtee. Tässä on tosiaan se mekanismi. Pyörään sen vaikka tuonne, ei se siitä huku. Tosiaan täällä on nyt vähän tätä liimalähmää, niin mä voisin koittaa putsaa sitä vähän. Ja sen jälkeen täytyy vaan ottaa toi uusi penkin päällinen täältä, sitten tuosta nuo niitit. Ja vetä se tiukalle, nito se kiinni ja näin. Mä oon hukannut sen mun kolmijalaa, mihin mä voisin kameran laittaa ja mulla ei ole ketään muuta tässä kuvaamassa. Mä en oikein siitä prosessista pysty niinku livenä kuvaamaan, mutta mä yritän niinku siinä asennuksen välissä aina kuvaa ja näyttää, että miten se homma toimii. Että mä kyllä lupaan, että mä hankin viimeistään kesäksi kyllä uuden kolmijalan, niin saa kuvailtua taas vähän tekemistä. Tuli muuten katsojalta sellainen vinkki, kun mä viime videolla esittelin tätä penkin päällistä, kun tässähän oli tällainen ihmeellinen teksti. Join us. Jollakin katsojalla oli ollut samanlainen, niin hän on antanut vinkin, että puukolla varovasti napsii tuolta toiselta puolelta noin langat poikki, niin sitten sen saa nätisti irti.
Ja tota, eihän sitä kauempaa edes, no okei, no nyt siinä näkyy vielä hetki, mutta kyllä se sitten kun se vähän kuluu, niin eihän sitä huomaa enää, jos ei osaa etsiä. Ja kyllä se on parempi tollasenaan kuin sellainen, että siinä olisi joku tällainen Join us as free as the wind. Kyllähän apikka on näin nopea, mutta on tää silti vähän niin kuin ei. Tää on sillä lailla helppo laittaa, kun täällä toisessa päässä on tällainen venyvä tasku, että ton voi ton toisen pää vaan sujauttaa sinne ja toisen pää voi kiskoa kireelle ja niitata. Se on nyt parilla niitillä siellä ja tässä välissä täytyy tosi tarkasti katsoa, että se on varmasti keskellä toi penkin päälleen, koska muuten se näyttää todella tyhmältä, jos se ei menekään ihan suoraan, mutta tällä hetkellä näyttää aika hyvältä. Eli sen jälkeen se täytyy vaan vetää kireelle ja pikkuhiljaa alkaa nitomaan sitä, että ehkä se on parempi nitoa täältä takaa eteenpäin koko ajan tiukemmalle, että tuo edessä saisi olla mahdollisimman paljon löysää, että sen saisi kunnolla tuonne kiinni. Ja kun tämähän antaa vähän myödentää takaa. Että no tonkin voi sitten lopuksi nitoa, mutta ei sitä tarvitse vielä nitoa. Että ei kannata vielä alkaa leikkaa tätä, että sitten lopuksi voi leikata ylimääräisen toinen kankaan tästä pois ja näin. No niin, siinä alkaa penkki olemaan nidottu. Ei ole kaikkein ammattimaisin, mutta en ole ammattilainen, eli se saa olla sen mukainen kuin se on. Eli täällä on vähän näitä löysiä niitä, otetaan ne nyt irti ja näin. Ja sitten sen jälkeen voidaan leikata sellainen sopivasti tämä ylimäärään täältä pois. Ja sitten täytyy varmasti tehdä tuonne reikä, että saadaan sinne paikalleen se penkin lukko ja näin. No niin kuin näkyy, penkki on siellä paikallaan, lukko on siinä paikallaan ja joo, sitä tuli ihan hyvä. Vähän se on tuollaista paisumaa tuommoista, mutta riittävän hyvä on tarpeeksi hyvä. Tällaisen sanonan kuulin tuossa yksi päivä, niin käytetään sitä nyt. Mä oon näissä mun pohjoissa vähän sillä kannalla, että kunhan tekniikka toimii, niin sitten on kaikki hyvin, että en viitti käyttää koko päivää siihen, että saisin aivan minttiin koko vehkeen, kun se ei ole mun niin kuin päätartus tässä. Että Sitten jos haluaa oikeasti aivan täydellisen, niin sit maksaa jollekin muulle tekemisestä, mutta mun mielestä se on, että kun itse tekee, niin ei sen tarvii ihan täydellinen olla, että kunhan se on hauskaa, kun sitä rakennetaan. No niin, apikka on nyt saatu siihen pihalle. Täällä tuulee aika lujaa, niin kuin varmaan videolta kuuluu, eli pahoittelut siitä, mutta puhutaan nopeasti. Mun mielestä apikka-aikaa näyttää tosi hyvältä, että vanteet on ehkä vähän tylsät, kun ei ole niitä pinnapille enää, mutta toi on tollanen ihan perussiisti nytte. No änkälle pitää tehdä jotain. Mä luulen, että toi putkisto putsataan varmaan ensi kerralla kokonaan. Eli otetaan se irti ja poltetaan karstat ja maalataan välipilli ja paisari ja sit samalla varmaan lyhennetään änkkää tai teipataan se nyt ainakin. Ei toi nyt ihan mahdoton idea olisi pitää vakioänkkää, mutta ei se nyt toisaalta ainakaan tee tätä yhtään paremman näköiseksi. Mutta juu, kyllä houkuttaisi päästä ajamaan jo apikalla, eli mä yritän nyt mahdollisimman nopeasti saada sen taas niin kuin ajokuntoon. Et ei siinä nyt kovin iso juttu joo, mutta seuraavalla projektivideolla saadaan se ehkä ajokuntoon. En vielä lupaa mitään, mutta ehkä saadaan se ajokuntoon, että ei täällä viitti vielä ajaa hetken, kun on niin kurasta, että se olisi ihan likainen, että täytyy sitä kahtella. Kyllä me sillä päästään jossain välissä ajamaan ja kyllä se nyt olisi siisti kaupunkiinkin päästä sillä ajamaan, että ei se kromi nyt pidemmän päälle nappaa, että kyllä nyt houkuttaa sitä kakstahdilla ajaminen. Juu, eikä siinä. Mä lopettelen tämän videon tähän, eli jos kiinnostaa nähdä aprilia valmiina, niin tässä kohdassa olisi hyvä hetki lyödä kanavatilaukseen ja iskeä kanssa yläpeukkuvideolle. Mutta juu, mun nimi on Juhs Racing, tässä meillä on aprilia SX125. Ja me palataan taas joku päivä asiaan, se olisi tältä erää näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Juhs Racing kiittää ja kuittaa. Kiitti hei. Ai että, se on siisti. Näkemiin.